filmaisteri ja tietokirjailija ja sen lisäksi nykyään luonto-opas. Hän on aikaisemmin toiminut varmaan monenlaisissa hommissa, mutta ainakin ollut Vanhakaupunginlahden luonnonsuojelualueen luontovalvoja, josta voidaan päätellä, että hän kyllä tietää niin kuin missä saukot asuu ja monta niitä on ja mitä mäyriä siellä on ja ketut ja kauriit ja kalat, kaikki tuntee, mutta sen tiedän, että niin kuin ensisijaisesti hän on kuitenkin lintumies ja varmaan tai on saanut käsityksen, että Suomi on ihan niin kuin parhaita näiden lintujen tuntijoita. Hän tuntee kaikki linnut silmät auki ja silmät kiinni, mutta korvat auki. Ja kun kasvikossa suhisee, hän sanoo timali. Ja kun kuusikon pusikossa rätisee, hän sanoo peukaloinen. Ja me tavalliset tallaajat ei pystytä tsekkaamaan, että onko se oikea vastaus. Se menee aina lävitse. Paremmin en tiedä hänen niin kuin sitten meriteistään täällä lintuseurannan ja tutkimuksen alueella. Saanut kuitenkin mutkan kautta käsityksen, että niitä aika lailla on. Ainakin hän on täällä Vanhakaupunginlahdella ymmärtääkseni aika paljon itse tai oma niin kuin primusmoottorina niin luonut aikamoisen puuttukyyhkykannan, pöntöt ja niin edelleen. Ja sitten hän tietää niin kuin tietysti Vanhakaupunginlahdelta alueelta kaikki, kuten esimerkiksi, miten joku muuttolintu, joka uhkaa kuitenkin Suomen talvea, niin missä se viettää talvensa ja ketkä kaikki käy sitä muuttolintua katkaravuona syöttämässä, että se pysyy hengissä. Ja mikä on merikotkan pakoetäisyys talvella jäällä, kun se käy syömässä verkkokalastajien roskakalajättämiä tai merikotkaa varten sinne vaan sitten laitettuja. Ja tästä voi päätellä, että hän on myöskin vuosi ollut innokas talvikalastaja, eli verkot jään alla. Ja sitä kautta pikkasen olen hänen tutustunut, kun on ollut mahdollisuus sitten siellä olla apupoikana vetämässä narua jään alle ja sieltä pois. Ja sieltähän tulee kyllä sitten kaikenlaista kalaa. Muun muassa ainakin meikäläiselle täysin uustuttavuus, nyt hopeakarppi, jolla on tiettävästi joku kummallinen tapa. Hopea ruuta. No joka tapauksessa, meneekö se oikein, että sillä on omituinen tapa lisääntyä? Joo, kyllä se on yksi sen. Että se niin kuin, siinä ei tarvitse olla mies ja nainen, vaan siinä, oliko se niin, että riittää mies ja vieras? Ei, riittää naaras. Siis naaras yksilö pystyy aktivoimaan mädin kehittymisen, siis vieraiden lajien maidilla. Niistä ei tule risteytymiä, vaan klooneja. No tämä hänen kirjansa niin tietysti kertoo tästä Vanhakaupunginlahdesta. Siinä keskeisessä osassa on Kuusiluoto-niminen saari, jossa on sitten nykyään tai edelleen palaneen päärakennuksen jälkeinen päärakennus. Onko sekin 20-luvulta vai? Vuodelta 30. Niiltä seutuvilta. Ja sitä päärakennusta ja suurta osaa saarta pitää nyt hyvässä kunnossa yhdistys, jonka ihan primus motor, ellei peräti perustaja myös Eero on ollut. Eli siellä niin kuin on vilkasta yhdistystoimintaa. Mutta kirja kertoo paitsi siitä saaresta, niin tietysti koko tästä Itä-Helsingistä, Sörnäiset, Toukolat, Vanhankaupungin alue. Ja se on ymmärtääkseni saanut aika hyvän menekin. Ja nyt viimeisimpänä Eero kertoi mulle puhelimessa, että
siitä on otettu 1000 kappaleen lisäpainos semmoisella ajatuksella ja idealla, että se jaetaan Kalasataman kaikkien uusien kerrostalokoteihin. Eli nyt sen kirjan saa ostaa hintaan 100 000 € plus miinus vähäsen ja sit saa kylkiäisenä vielä asunnon. Mutta nyt mahdollisesti sen saa täältä halvemmalla ja sikäli mikäli menekki yllättää tarjonnan, niin mä voin ottaa sitten ylös nimiä ja toimia jousupoikana. Mutta tässä tärkeimmät, ole hyvä. Kiitos Kaitsu. Tosiaan tutustuttiin Vanhakaupalahden jäällä, kun muutama talvi sitten ilmoitimme tuolla Arabian rannan asukkaiden Facebook-ryhmässä, että tervetuloa katsoa talvikalastusta. Ja Kaitsu vaan ilmestyi sinne ja paljon on sellaisia ihmisiä, joita mä en ole sen tarkemmin tuntenut, mutta nyt Kaitsu sitten otti yhteyttä, että tulettaisiin käymään ressu ihmisten kokoontumisessa suomalaisella klubilla, että täällä ollaan. Kiitos. Tosiaan mä oon Eero Haapanen ja lintuharrastajana retkeillyt Vanhakaupalahdella varhaiselta 70-luvulta, silloin asuttiin susi siellä Herttorannassa ja sieltä käsin aina vapaa-aikana kuljettiin Vanhakaupunginlahdella ja läpi vuosikymmenet mä oon siellä kulkenut ja tämä mun kirja Sörkän rysäkeisarit sai alkunsa oikeastaan vajaa 30 vuotta sitten vuonna 90 tammikuussa, kun mä kävelin Vanhakaupunginlahden jäällä suunnilleen sen tapaisessa tilanteessa, kun tämä kuva on. Tutustuin Erik Carlssoniin, syntynyt vuonna 1912. Tulin kysyneeksi häneltä, että katsoin siinä, kun oli 2-3 kilon haukia useampi makaamassa, että oletteko kauankin kalastanut täällä. Ja hän nousi seisomaan niin kuin tässä kuvassa ja sanoi, että tässä on mun syntymäsaari, Kuusisaari, meitä oli 6 veljestä, kaikki kalastajia. 3 veljestä meitä on hukkunut, 2 on hukkunut tähän näin. Ja siitä alkoi tämä tutustuminen. Nyt tosiaan samana vuonna vuokrattiin siinä aukeen oleva huvila. Ja sitten tuli niin huvilan naapuri tästä Erik Carlssonista. Ja aika pian hän innostui kertomaan juttuja pitkästikin niin, että kun istuttiin kahvilla, niin se saattoi kestää sitten tunnin ja useammankin, kun hän innostui kertomaan vanhoista ajoista. Mä ymmärsin 90-luvun puolivälissä ottaa magnetofonille näitä tarinoita ja lainasin suomalaisen kirjallisuuden seuran Kansanrunousarkistossa on sen mahtavan ison kelanauhurin ja se oli mulla 2 kesänä tuolla saaressa. Ja yli 10 tuntia nauhoitin tarinoita ja siellä Erik Carlsson kuoli 90-vuotiaana kesällä 2012 takana näkyvässä saaressa Kokkoluodossa, jossa on suvun kalastajatila ollut 30-luvulta 60-luvulla aina asumista ja sen jälkeen kesäaikaista asumista. Ja tässä on se Kokkoluodon talo, siis Kokkoluoto siinä Arabian rannan edustalla, niin on Helsingin pienin ja matalin saari, jossa on asumiseen käytetty rakennus edelleen olemassa. Näitä on ollut hyvinkin pienin ja matalin saarilla taloja, missä on asuttu Helsingissä. Tässä on maalaus siitä 50-luvun puolivälistä, jolloin siinä Kokkolossa oli vielä muutama rakennus lisää. Siis oli tämmöinen niin kuin sodan jälkeen asuntopulan aikaan rakennettu yksi asuinkoppi tuossa Kallion ympylällä vielä lisää. Ja tällaisilla veneillä vietiin kalaa siis torille. Erik Carlssonin isovanhemmat tai isoisä muutti Sipoon Kamsholmetin saaresta 1870-luvun lopussa Sörnäisten satamaan kalastajaksi. Asui ensiksi siinä Verkkosaaressa vieressä ja hänen
tämä Erik Karlssonin isoisä Johan Juliuksen veli Franz Leonard ja sisko Augusta niin muutti myös Kamskompetin saada Sörnäisten satamaa kalastajiksi. Tässä on koko vuodesta 90-luvulta. Ja Erik Karlsson ei sitä lainkaan peitellyt, että veljeksistä neljä vanhinta oli Pirtun salakuljettajia 20-luvun lopusta alkaen ja aina 50-luvun alkuun, jolloin sodan jälkeen tuotiin Puolasta jo tätä niin sanottua Varsovan laulu. Ja nämä veljekset tosiaan löytyi Helsingin poliisilaitoksen väkijuomalakiosasto korteista. Tässä on Hans Virger Kakuk sanottu ja tässä on Ture Karlsson. Ensimmäinen on siis Erik Karlsson, 20-vuotiaana 30-luvulla. Ja kun Erik Karlsson kuoli silloin kesällä 2002, niin sitten seuraavana talvena kasasin sitä haastattelumateriaalia, kuvin sitä paperille, näytin erilaisille kavereille, jotka mua sitten innosti, yllytti, että teet tästä kirja. Ja mä aloin keräämään siihen sitten lisäaineistoa sillä lailla, että mä menin Kansallisarkistoon. Ja aluksi mä luin poliisin ilmoituspäiväkirjoja, siis vanha kaupungin poliisipiiri, vanhassa kaupungissa poliisilaitoksen päiväkirjat. En mä luin läpi. Ymmärsin sitten, että pitää lukea nämä erilaiset oikeusjutut myös ja oikeastaan kaikki mahdollinen materiaali. Ja näin mä tein ja mä olin siellä aika monta talvea. Siis aloin materiaalin keräämisen tähän kirjaan jo kevättalvella 2003 ja tämä kirja sitten julkaistiin 10 vuotta myöhemmin vähän yli. 10 pyttyjä kuljetti moni kalastajan poika 20-luvulla, 30-luvun Eestiluodon kalastajilta saatu kuva vanhoista ajoista. Ja tosiaan Karlssoni, Johan Julius Karlsson, joka muutti Sipoon Kamsholmetista Sörnäisten satamaan 1870-luvun lopussa, niin rikastui kalastamisella niin, että pystyi ostamaan 1890-luvun puolivälissä niin Uusiluodosta kalastajan tilan vuokraoikeuden ja rakennukset. Ja ihan vuokrasopimuksen ja palovakuutuksen merkintöjen peruste niin rikastui silloin kypsässä aikuisiässä ja sai yhdeksän lastakin ja omisti sitten myös talosin Toukolassa Kumpulanmäellä tai Kumpuniiden Kumpulan kentän vieressä. Tämä on Kuusiloiden kalastustila niin 20-luvun lopussa, siis jossa oli Karlssonin päätalo tuossa takana. Tässä on Johan Julius Karlssonin poika, Johannes Wilhelm Karlsson, syntynyt 1887 Helsingissä, kun he asuivat tuossa Sörnäisten satamassa. Sörnäisten satamassa oli suuria työläisten vuokrakasarmeiksi sanottuja ja villoiksi sanottuja, siis suuria asuintaloja, joissa asuu kymmenissä huoneissa, siis muutamia satojakin ihmisiä samassa talossa. Sataman työmiehiä ja erilaisia ajureita, konepajoja, työntekijöitä. Ja siellä asuu myös kalastajaperheitä, muitakin kuin Karlsson. Sipoosta muuttaneet Finbeckit muun muassa. Tässä on maalaus 20-luvulta tästä Kuusiloiden kalastajatilasta. Hevos, tie, ura menee jäällä talon edessä. Saarissa oli Karlssonilla tosiaan hevonen ja muutama lehti. Ja tuossa on 1908 tehty piirros Kuusiloiden saaresta,
silloin se jaettiin kolmeen eri vuokra-palstaan, sitä ennen se oli ollut kokonaan kalastajaperheen vuokraama. Sinne tuli Pajakaupungin ruotsinkielisen nuorisoseuran tanssilava, avotanssilava tuohon palstalle numero 2 tuonne itäpuolelle, ja eteläpää annettiin Suomen postiljooniyhdistykselle, joka rakensi sinne ison kesäsiirsolatalon. Tässä on vanha kaupunginlahti 40-luvulla. Uusiluoto on tuossa aivan kuvan keskellä. Keltaiset on peltoalueet. Tässä on Johan Julius Karso, joka Kansholmekin saaresta 1878 muutti Sörnäistä satama. Tämä kuva on jo 1900-luvun alkuvuosit. Siinä on kai hänen viimeinen tytär, 50-vuotiaana sai vielä lapsen. Vaimonsa synnytti yli 20 vuotta ja 9 lapsista ei ole muutama kuollut. Tämä oli tavallista siihen aikaan. Hänen veljensä Franz Leonard, niin veljen vaimo synnytti 14 lasta, joista jäi eloon vain 5. Ja Vanhakaupunginlahti niin oli matala maatuva merenlahti. Tämä kuva on Kyläsaaren rannasta 1860-luvun alussa lintumaalari Magnus von Richtin maalaus. No, Kumpulan kartano tuo valkoinen päärakennus, joka on nyt siis yliopiston kasvitieteellinen puutarha. Lehmät laidusi kaikkialla rannoilla. Oli linturetkien kohteena jo silloin 1830-luvulla, niin Magnus von Richt kirjoitti kuvauksia retkistä Vanhakaupungin lähellä. Ja on ollut aina tärkeä kalastuspaikka jo ennen Helsingin perustamista, niin lohen tai taimenen kalastusoikeuksista Vantaajoissa riiteli Virosta tulleet saksalaismunkit paikallisten asukkaiden kanssa. Tuossa on kalan hintoja torikaupassa Helsingissä 1899. Siinä näkee, että oli myynnissä siis erikoisiakin kaloja. Siellä on rivi, sitten vimpa, suutari ja kuore ja ruutana jopa rivejä siellä. Ja kaloja on ollut paljon erilaisia tuossa Vanhakaupungin lähellä. Siinä Kumpulan mäessä, missä on nykyään yliopiston rakennusten keskittymä, niin siinä rinteessä 600 Vaasantia alkupäässä niin oli rinteessä tämmöinen iso puutalo, joka oli myös kalastaja Johan Julius Carsonin alussa. Täällä asuttiin talvella ja täällä asui myös vuokralaisia, niin kuin tuossa Kuusilaudossakin. Kuusilaudossa oli ympärivuotinen asutus, mutta isäntä muutti perheelle monina talvina tänne Mannermaalle asumaan. Lasten koulukäynti oli helpompaa täältä käsin. Tämä rakennus on purettu vasta tuossa 80-90-luvun taitteessa. Se on ollut siis pitkään siinä rinteessä, kun vasakin alussa. Vanha puutoukola, talo ja ilman mukavuuksia, ne on nyt kaikki hävinnyt. Tässä ollaan nyt takaisin Kuusiluodosta, jossa on Johannes Wilhelm Carlsson, tämä
isäntä, joka syntyi Sörnäisten satamassa ja oli myös kalastanut sitten ajuri, hevosmies. Sun vaimonsa Agnes, joka myös Sipoosta ja Helsingin pitäjän kautta, niin isänsä tuli Arabian tehtaalle. Ja tosiaan Johannes Wilhelm Carso kävi katsomassa myös hevosajokilpailu. Tässä on Pohjois-Sataman jäällä niin kuva ravikilpailusta. Ne järjestettiin meren jäällä silloin ja yhteen viidennen poliisipiirin raporttiin tuli 20-luvun alussa merkintä, että kalastaja Johannes Wilhelm Carso tuli näistä kilpa-ajoista mukana. Taskussa litras riita ja omalla hevosella oli niin huonossa kunnossa, että hevonen ja mies otettiin poliisissa. Ja tosiaan Vanhakaupungin poliisiasema perustettiin ihan 1900-luvun alkuvuosina olemassa olevan rakennuksen, mutta sinne rakennettiin 1914 erillinen poliisikonttori, joka on edelleen olemassa rakennuksen, joka vähän yli 10 vuotta sitten kaupunki myi asunnoksi. Tässä on Vanhakaupungin poliisi Karl Spaak, joka toimi Vanhakaupungin poliisina, pääpoliisina aina eläkeikänsä asti vuoteen 1927. Ja tosiaan tämä poliisiasema ilmoituspäiväkirja, sanottu päiväkirja, niin se oli yksi mun lähde, josta erilaisia yksityiskohtia arjen elämästä siitä, miten maajussit palatessaan Helsingin pitäjään ja Sipooseen esimerkiksi kurjasteli hevosella ja heitä piti pysäyttää ja antaa varoitus poliisiasemalle. Tuossa on Karl Spaak, niin siis ennen itsenäisyyttä poliisilla oli tällainen miekkakivy. Tämä on se poliisiasema, joka on siinä Vanhakaupungin kosken putouksen yläpuolella rinteessä. Tämä oli myynnissä se vuosi 2005 ja silloin ovet oli auki ja siinä tosiaan poliisin asunto käsitti yhden ison tuvan ja erillisen kamarin ja kamarista aukesi ovi suoraan sinne poliisikonttorin puolelle, missä oli pöytä ja ovet kolmeen putkaan, jossa oli sementtiseinä. Tämä on suojeltu rakennus, jossa myös ne putkat on suojeltu. Kalterit vielä jäljellä? On, siis se on ikkunoissa. Jo. Ja ne kalterit siis näkyy, tuossa on mahdollisuus kävellä tuo Kellomäen päällä, jos näkyy Helsingin perustamisen muistomerkki. 30-luvulla pystytetty, niin sieltä näkee varsinkin nyt lehdettömän aikana ne putkien kalteritkin, kyllä. Vanhakaupungin koski oli, Vantaanjoki oli uiton väylä, siis tässä on kaupunginmuseon kuva 1800-luvun lopussa uittomiehistä. Vanhakaupunki oli, kun siinä oli hieman teollisuutta, verkatehdas ja sitten oli Helsingin vesilaitos. Voimalaitos pumppasi vettä juomavedeksi kaupunkilaisille 1870-luvulta eteenpäin. Missä se saha sitten oli? Saha on sijainnut Verkkosaaressa, mutta tuossa vanhassa kaupungissa ei ollut sahaa nyt ainakaan viimeiseen 100 tai 120 vuoteen, mutta kyllä siinä ehkä on ollut niin vanhempina aikoina. Mutta ei kai mitään suurta toimintaa, että siis tukkeja uitettiin ja Verkkosaaras oli suuri saari. 1900-luvulla. Tässä on yksi Helsingin vanhimpia
puurakennuksiin 1700-luvulta, niin käytetään Poliisi Sparkin eläkeajan asuntona siinä samalla kellomäellä. Jos hän asuu aina jatkosodan aikana kuoli. Ja Vainakapralahti on ollut tosiaan lintututkijoiden kohteena läpi vuosikymmeniä ja vuosisatojakin. Tässä on lintumalari Matti Tarppina 1930-luvulla. Tämä on saatu, tämä kuva mä oon saanut lintututkija Leo Lehtosen. Kirjoitti parikin kirjaa vanhan kaupunkilaisesta ensimmäinen kirja, jolla sitten jo 1945. Kaupungin museon kuvia, tässä on näkymä tuolta Herttoniemen Majavatien pään kalliolta sinne Saunalahdelle ja Kivinokan niemi on tuo alue tuossa vasemmalla puolella. Tosiaan Sörnäisten satamaan muuttaneista veljeksistä, niin Franz Leonard Nadik sanottu, niin asui elämänsä loppuun asti Kivinokan pohjoisrannalla olevassa kalastajatorpassa, joka oli Kulosaaren kartanon kalastajatorppa. Tämä on varhaisella 1800-luvulta ja siinä on ollut muitakin kalastajia. Tämä on aivan rannassa ja meren pinnasta vain ehkä kaksi metriä ylempänä. Tämä on nykyään urheiluseura ponnistuksen käytössä ollut siis jo 30-luvulta. Franz Leonard Carson, Johan Juliuksen veli, niin ei rikastunut sellaiseen asemaan kuin isoveljensä, että ei koskaan omistanut asuinrakennuksia. Oli kalastajatorpa haltija. Vanhakaupunginlahti on ollut jo 1800-luvun lopusta 1900-luvun alusta niin Sörnäisten erilaisten työväenyhdistysten tärkeä alue. Että siellä on Lammassaaressa ollut raitiosyhdistys Koitto, Kivinokassa Sörnäisten työväenyhdistys, samoin kuin Möllylässä. Ja Kyläsaari on ollut tärkeä työväen juhlapaikka. Tässä on Sörnäisten työväenyhdistyksen nuorten soutuvene Komeetta vuodelta 1916 Lammassaaren rannassa. Tuossa voi laskea 50 ihmistä. Näitä suuria soutuveneitä siis on ollut Hakaniemessä työväentalon rannassa, josta on soudettu viettämään kesäiltoja Vanhakaupungin rannalla. Ja ne on ollut vakiintuneita kesäsiirtoloiksi sanottuja paikkoja, joissa on siis vuokrattu Lammassaaressa ja Kivinokkaan ja Möllylään. Tässä on 1930-luvun kuva, alareunassa 6 luota. Näkyy, että ruovikon läpi menee tuollaisia vesihuomia, jotka on pysynyt auki varmaan myöskin sen vuoksi, että siitä on ollut veneliikennettä läpi. Järviruokokasvustot ei ole ollut läheskään niin yhtenäisiä kuin on nykyään. Ruovikon sisällä on lampareita ja vesihuomia. Järviruoko on aikoinaan pidetty tärkeänä karjan rehuna ja sitten on niitetty suoraan veneestä kesän alussa, kun se nousee kasvamaan hevosten ja lehmän talvirehuksi. Jopa Helsingin kaupunki on myynyt niitä oikeuksia niittää ruokoa. No mä itse tosiaan kalastan talvella verkoilla tuossa Vanhakaupungin selällä. Joskus tulee komeet kuhia, toi muutama talvi sitten, niin 8 kilon kuha oli kuolleella verkossa. Joinain talvina, nyt viimeisen 10 vuoden aikana, niin kuhan määrät on ollut suurempia kuin hauen määrät. Aikaisemmin oli aina päivästä. Isoin hauki myös tämän 10 vuoden takaa kympin hauki. Jääpurjehdus on yksi juttu, mitä minä ja kaverit harrastetaan tuossa Vanhakaupungilla. Se jäätyy hyvin helposti. Vantaajoki tuo kylmää makeata vettä, joka kelluu. Matala vesialue, keskisyvyys 1,5 metriä.
hyvin helposti jäässä, vaikkei muualla Helsingissä ole kumia. Vanhakaupalla muihinkin kalastajiin tutustuin. Tässä on Finnbeck, antiksi kutsuttu, Mauri Antero Finnbeck, joka syntyi 1949, kuoli nyt 2006, on myös rysällä sivutoimisesti kalastanut ja tuota, ollut tukikohdat, liiterit siinä Vanhakaupungin Kosken edustalla Pornaisten, niin nämä liiterit on edelleen olemassa. Tämä Finnbeckin suku myös muutti Sipoosta Helsinkiin silloin 1800-luvun lopussa. Ja nämä Finnbeckit toimi Carson ja kalastusrenkinen. Ja tämä Antti Finnbeck näytti tuossa 2003-2004, miten tuollainen rysä toimii. Sillä oli yksi ja kaksi rysää tuossa Kuusiloudan rannassa. Rysäaita johtaa tämmöiseen sukkamaiseen muutaman nielun sisältävään rysään, joka koetaan, että se yksi seiväs otetaan ylös tuolta liejusta. Tämä aita on pitkä, muutamia kymmeniä metriä yleensä rannasta tulee. Tämä on ollut se perinteinen kalastusmenetelmä, että siis ennen muovin käyttöä niin rysät voitiin tehdä paksusta lannasta, jota tervalla kyllästettiin ja ne ei hajonnut niin helposti kuin verkot. Rysä oli se peruspyydys. Ja tosiaan näillä rysäkeisareilla oli tuota, niin käytössä jopa 150 rysää siellä miehelle. Se tarkoitti sitä, että oli kevätkalastussesongin aikana palkattu kalastusrenkejä nostamaan kalaa ja viemään sitä torille. Se avataan se rysä ja sitten sieltä pullautetaan suoraan tuohon veneeseen lahnat ja hauet ja mitä siellä on. Siis sinne mahtuu hirmuinen määrä 100 kiloa kalaa. Tuon rysän korkeus on kuitenkin vain 1,2 metriä. Ja jo kauan sitten 1800-luvulla niin sitä korkeammat rysät ei ollut sallittuja tällä alueella. Silakan pyyntihän käytetään sellaisia rysiä, halkaisia useitakin metriä. Tuossa on Pornaisten niemi 1930-luvulla. Tuossa on noita tukin uitossa käytettyjä pollareita vedessä ja kuomipuita noin kasat tuolla rannalla. Tukin uitteet tosiaan käyttänyt näitä liitereitä, mitä on muutama jäljellä siinä Pornaisten niemellä. Tässä on Erik Carson rysää kokemassa Globbenin rannassa siinä nykyisellä Vanhakaupungin suojelualueella, että on sodan jälkeen otettu kuva. Vedenpuhdistuslaitos rakennettiin Kyläsaareen jo 1930-luvun alussa ja Vanhakaupunginlahteen laskettiin huonosti puhdistettua jätevettä ja täysin puhdistamattomia jätevesiä. Siinä oli pahoja saastumisongelmia jo ennen sotia ja sitten sotien jälkeen 60-luvun, 70-luvulla se vedenlaatu on kaikkein heikoin. Ja myös kalastus siinä kärsinyt, muuttunut särkikalapainotteiseksi. Puha on ollut välillä kateissa. Uposlehtiset vesikasvit ja pohjaelämät sieltä tuli pahasti hävinnyt. Tosiaan mennään sinne Sipooseen, Kamsholmetin saareen. Tässä on asuinrakennus 1800-luvun puolivälistä, joka Kamsholmetissa edelleen asuvien Wienbergien suvun ihmisten mukaan on todennäköisesti se talo, mistä Carsonin kaksi veljestä ja sisko lähti Sörmäisten satamaan 20-vuotiaana. Tämä Kamsholmet on siinä
Karhusaaresta 3-4 kilometriä etelään, niin välisaaristoa. Ja siinä on Winbergin kalastajasuku, joka on siis kauppatorilta tuttu. Winberg siinä myi perunaa 80-luvulla asti säännösti, mutta edelleen myy toisinaan. Et siis siinä on heillä tuossa Kamsholmetin saaressa perunan viljelyä ja sipulin viljelyä ja mansikkaakin. Siinä asuu kaksi vanhaa pariskuntaa ja niin yksi hienoimpia tämmöisiä palautteita, mitä mä sain tästä mun kirjasta, oli, että Winbergin kalastajien, yksi kalastajatytär, joka on suunnilleen mun ikäinen, Desiree Siivola, oma sukua Winberg, niin löysi tämän mun kirjakaupasta vuosisen ilmestymisen jälkeen ja huomasi, että tässä on meidän kotisarja ja meidän suvun ihmisiä. Ja hän on itse tehnyt sukututkimusta ja otti sitten muhun yhteyttä ja kertoi niin kuin taaksepäin ajassa, että mistä, miten Carsonien perhe syntyikään. Siis siinä oli sellainen murhenäytelmä takana, että Winbergin kalastustilan nuori isäntä Gustav Winberg, kun nelikymppisenä vähän päälle, niin joulukuun alussa 1851 tuli hakemasta olkia veneellä ja kaatui kurjeen kanssa melko lähellä kotisaartaan ja jollain pikkuvarolla paleltu kuoli. Ja leskeksi jäi sitten Kamsholmetiin tullut piika, joka oli avioitunut nuoren isän Gustav Winbergin kanssa. Ja heillä oli siis 3 lasta ja 4 tulossa. Ja tämä leskeksi jäänyt Marianne niin avioitui sitten joitain vuosia myöhemmin Kamsholmetin tulee kalastajaringin kanssa. Ja he saivat yhdessä sitten vielä 3 lasta, josta tuli tämä Carsonin 2 veljestä ja 1 sisko, jotka muutti Sörnäisten satamaan. Ja mahdollisesti tässä Kamsholmetin saaressa tällä perheellä, joka syntyi siitä, että nuori isäntä hukkui tai paleltui veneonnettomuuden jälkeen, niin mahdollisesti siinä oli jonkunlainen konflikti, hankaus, koska Carsonit ei muistelleet sitä alkuperää, että se on täällä Sipoon Kamsholmetin saaressa. Ja myöskään Kamsholmetissa asuneet Winbergit eivät niin kuin omassa piirissä tienneet, että on ollut tällainen Carsonien perhe. Sitten kun tämä Desiree näki tämän mun kirjan, niin näinhän se oli, että tällainenkin perhe on, ja myös nämä veljesten vanhemmat, Kamsholmetin tullut piika ja renki muutti pois sitten vanhana sieltä. Tämä ikään kuin Winbergin suvun ulkopuolinen perhe muutti sieltä kokonaan pois. Tuossa on Ruben Winberg, joka on jo reilusti yli 80, mutta viljelee mansikkaa ja muuta. Asuu ympäri vaihtoa saaressa. Siinä on toisena tosiaan Desiree Siivola, joka sit kutsui käymään tuolla Kamsholmetissa, jossa on hienoja perunamaita ja kasvimaita. Ja nämä on ollut silakan kalastajia siis, ja kalastanut silakkaa ryysillä vielä 80-luvulla. Ja tosiaan 2 vanhaa pariskuntaa on asunut tuon saaressa ympärivuotisesti. Viime talvena kuoli tämä Desiree isä. Tässä on 20-luvun kuva Kamsholmetin saaresta, miten silakka veneitä puretaan tai silakoita laitetaan laatikoihin korille vietäväksi. Ja
ja tuota niin yksi sellainen täydennys ja lisäys, kun kirja on myös se, että kuvassa oleva Kerkko Kuha tyttärensä kanssa, niin myös hän löysi tämän mun kirjakaupasta. Tämä Kerkko Kuha puolestaan on Kivinokassa asuneen Frans Leonard Carsonin tyttären lapsen lapsi. Ja Kerkko Kuha niin kuunteli 20 vuotta sitten mummonsa tarinoita siitä, että miten mummonsa isoisää sanottiin Kivinokan kuninkaaksi, niin kuin kalastajan siinä kalastajatorpassa, ja sitten otti nauhallekin näitä juttuja. Kerkko Kuha siis ammatiltaan elokuvaohjaaja, ollut suurissakin tuotannossa, ja on tehnyt niin sukulaisten tarpeisiin tämmöisen dokumenttielokuvan, koostanut tästä kalastajien vaiheesta Kamsholmetista Vanhakaupungilla, mutta siis miettii, se on vuosien projekti, niin tehdä tämmöisen draamaelokuvan tästä koko jutusta. Jos haluatte Vanhakaupungilla lähteä tutustumaan, siinä on tosiaan ilmestynyt tällaisia kirjoja, Leo Lehtosen kaksi lintuun käsittelevää kirjaa, tänne viikki Helsingin Vanhakaupungin historia ja luontoa, jossa on muuta, se on antologia, usea kirjoittaja tekemä, siinä on muunkin juttuja, ja myös kalastajista, mutta lintututkimuksen historiasta ja luntukyhkyistä hieman. Noi on suositeltavia kirjoja, mutta tosiaan tätä Rysäkeisarit-kirjaa mulla on tässä mukana 20 euroa kappaleet, jos haluatte ostaa, niin tästä saa. Tämä oli lyhyesti jotain siitä, mitä tämä Rysäkeisarit sisältää, mutta teidän pitää lukea se, jos haluatte tietää oikeasti. Sitä saa myös kirjastoista ja muun muassa tuosta tiedekirjakaupasta säilytalon vierestä. Eslokin puolesta lämmin kiitos. Tämä oli meidän oikeastaan piristysruiske. Meillä on enimmäkseen poliittista historiaa täällä puhuttu. Täällä on historiaharrastajia paljon tämmöistä elävää esimerkkiä elävästä elämästä, niin ei ole juurikaan ollut. Ja olisiko jäsenillä jotain kysyttävää? Miten siinä nyt kävi sillä tavalla, että kalastajan elinkeino loppui? Onko kysymys siitä, että silakka on lakattu syömästä, että sitä varten nämä ihmiset ei ehkä elä enää kalastamisella. Sitten varsinainen kysymys on se, että mikä toi kalastajan tämmöinen talousyksikkö on, että onko se rinnastettavissa näihin maatiloihin, että se on tällainen kalatalousyksikkö ja minkälainen se kirjanpito mahtaa olla. Niillä on kalusto aika hienosti, että ne, jotka vielä kalastaa, niin niillä on paljon pääomaa kiinni siinä, joka voidaan kuolettaa, kun vuodet vierii. Mutta sitä varsinaista tulosta kalastamisesta niin ei tarvitse juurikaan tulla. Joo, tässä Vanhakaupunginlaidalla niin Carsonit muuttivat myös silakan kalastajiksi. Ostivat troolerin nämä veljekset ja siis troolas silakkaa 60-luvun alkupuoliskolle asti, 50-luvun lopusta. Mutta sitten lopettivat senkin ja Eri Carson meni 50-vuotiaana rakennuksille töihin ja muutti Jakomäkeen asumaan, siis kaupungin vuokra-asuntoon. Vanhakaupunginlaidalla se saastui niin pahasti, että siinä ei enää rysäkalastus, ammattikalastus oikein onnistunut. Miksi Suomessa ei ole ammattikalastajia paljoakaan ja viimeisetkin kuolemassa vanhuuteen, niin kalasyöntimääräthän on lisääntynyt jonkun verran, mutta se on tullut siitä, että syödään halpaa norjalaista lohta.
Myös suomalaisen kalan syöntimäärät on lisääntynyt, mutta myyntimäärät vähentynyt. Eli siis, että ihmiset hauen ja ahvenen kalastaa itse ja syö niitä. Mutta ne ei mene kaupaksi. Tässä oli nyt ehkä pieni vastaus tähän kysymykseen. Sitten kalastajat niin kuin taloudellisina toimijana on ollut hieman epämääräistä porukkaa, jota on ehkä vaikea laittaa yhteen kategoriaan. Osa niistä on ollut pienviljelijöitä, mutta varsinkin ulkosaaristossa asuneet niin ei ole tuottanut omaa viljansa. On ollut kauan sitten 1800-luvulla jo enemmän rahataloudessa kuin maanviljelijät. Siis joutunut myymään kalaa, käyttämään rahaa, ostaakseen viljan. Ja sillä lailla suuntautunut kaikkeen muuhunkin liiketoimintaan paljon enemmän. Siis esimerkiksi niistä on tullut laivureita, että siis on muodostettu laivojen omistus osakeyhtiöitä esimerkiksi. Ja kalastajat on sijoittanut pääomia pyydyksiin, aluksiin, palkannut työvoimaa. Siis on ollut jonkinlaisia yrittäjiä ja sen mittakaava on ollut joskus aika suurikin, niin kuin rysäkeisarit on se yksi termi tästä, että kalastaja voi nousta sellaiseen asemaan, mutta osa kalastajista on ollut hyvin liikkuvaa työvoimaa, tämmöisiä sekatyömiehiä, jotka on kausityöläisiksi tullut rengeiksi, ja jotka on ollut niin kuin, vähän niin kuin metsätyömiehet, että mennyt töihin kevätkalastuskaudeksi ja ollut ihmisiä, jotka ei omistanut mitään muuta kuin työvoimassa. Tästä, että mikä se yritysmuoto on, mun isoisäni, joka kuoli vuonna 1969, oli ammattikalastaja Kalajoella. Mä olin pikkupoikana silakkarisällä häntä monta kertaa auttamassa. Kerrankin tuli toista tonnia silakoita, mä olin siellä veneessä tätä myötäisin niin silakoissa. Ja ne napattiin sitten, ne nostettiin näihin laatikoihin ja sitten isoisä sanoi, että erotteleppa poika muita. Niin tuli noin joka kymmenen, se minähän erottelin. Se oli aamu joskus viiden aikaa, kun mä horjun sitten sieltä pois, mutta se itse tästä sun kysymykseen vastaa sen verran, että ei hänen minkäännäköistä kirjanpitoa ollut. Et se oli ihan tämmöistä, se oli, en mä tiedä, kyllä kalaosuuskunnalle varmaan ne myyne silakkansa ja siinä oli siikarysää ja lohirysää, kans lohirysää oli kimppas niin paljon kalastajia mukana. Ja niin ei se varmaan oikein leiville lyönyt, mä luulen, että hän oli taitava puuseppä niin oheishommissa ja niitä hän sitten teki. Kaiken näköisiä arkkuja ja muita. Ja jos satutte Maakallan saaressa käymään, niin se vaivaisukko siinä kirkossa, se on muun muassa mun isoisän tekemässä. Mulla on tuosta niin monelta kesältä kokemusta, että se on kova homma. On mahdollista, että monien kalastajien kirjanpito oli siis niin kuin hyvin muistelvarasta, vaan siis, että oli rahaa takataskus toripäivän jälkeen tai myöhemmin vuosikymmenet. Joo. Myytiin kalaa kalatukkuun ja takataskuun saatiin rahat suoraan. Joo, juuri näin. Näin se kävi. Mulla on vielä yksi pikkukysymys. Tämä Carlson unohdettiin siellä Wimperin puolella Kamsholmenissa, mutta onko ne unohtaneet yhden oman veljensäkin? Siellä oli yksi veljistä, kun niitä oli jotain 7 kappaletta 50 vuotta sitten, niin yksi poikkesi linjasta ja lähti pois. Ja ryhtyi maalintehtailijaksi. Hänestä tuli varmaan niin kuin heidän silmissään miljonääri. Wimperistä? Okei. Okay. Mutta jostain syystä ne ei halua siitäkään muistaa, sitäkään kaveria muistaa. Okei, okay, mä voin kysyä Desireltä. Varovaisista. Maalimiljonääri pitäisi olla yksi Wimperistä. Okei. Okay. Sadolin. Okei. Okay. Täällä Tanskalasta. Nää Wimperit. Kamsholmetissa on ollut siis hyvin tällaista, tai osa heistä hyvin tällaista konservatiivista porukkaa. Asuneet 200 vuotta siis sama suku saaressa ja se alkoi siitä, että siis Suomenlinnassa Ruotsin armeijassa palvelu kohonnut peräti niin kuin perämieheksi tai kuitenkin matruusi, niin
niin aloitti siellä ja teki yhtenä mun elinkeinona kompassi, joka oli tämmöistä, oli siis paja niiden tekemiseen ja se oli jonkunlaista salatiedettä, jota ei haluttu kertoa muille, niitä kompasseja myytiin sitten kalastajille. Ja on ollut kuuluisia tästä kompassia pajasta. Mielenkiintoinen juttu, mä en noin omakohtaisesti kokenut Allilan poikia. Nuoruudessa aikoinaan perheessä otti Helsinkiin, mä olin 3-vuotias ja tuota noin tunneen vuoteen talvisodan loppuun, tai tämän toisen sodan loppuun asti, niin Vallilassa asunut ja vanhan kaupungin Lahti on erittäin tuttu minulle. Ja oli sodan jälkeen Lahmassaaressa Limusojen varmaan tämä hoidon talo, jossa oli näitä nuoria tansseja, jossa on tullut käytyä monena kesänä tanssimassa ja tuota, kuhaamaan. Ystäväni kanssa löydettiin vanha tämmöinen kankaista valmistettu kanootti ja se paikattiin. Ja ruvettiin kalastaa ja me saatiin kuhaa aika hyvin siellä 30-luvun ja 40-luvun vaihteessa. Ja tuota, mä varaan yhden kirjan. Okei, nyt se on varattu. Joo, mun tekin mieli kysyä, kun Kurtiaisella on jotain juttuja niistä, joku runokin näistä tota, Sörkäs-Rinsessasta vai mikä se oli, niin että siinä oli näitä tanssipaikkoja. Siis se on Lammassa, jossa oli Koitto, sitten sanoi, että Kuffilla oli jossain muualla. Se on useampia tanssipaikkoja. No, tuota niin, Lammassaari on ollut suuri tanssipaikka 1900-luvun alussa vuoteen 17 asti, niin Uusiloidossa oli suuria tansseja. Avotanssilavalla. Yleisesti Kyläsaaressa on ollut myös tansseja, siis isoja työväen huvitilaisuuksia ainakin. On ollut tansseja siis tosiaan siinä vanhakaupungin ruotsinkielisen nuorisoseuran talossa Berghyddanissa. Kammestas Ungdomsföreni. Siinä on ollut suuria tanssitilaisuuksia myös aikoinaan ennen itsenäisyyttä. Sitten kaikki oli aika lailla lamaantunutta sisällissodan jälkeen. Et siis ei ollut enää esimerkiksi tosiaan vanhakaupungin nuorisoseura ei antanut enää työväenyhdistysten käyttöä. Tätä Berghyddania ja sitä ennen siellä oli ollut siis ihan työväenyhdistystenkin tansseja ja muita tilaisuuksia. Käsitellään tässä kirjassa aika paljon sisällissotaakin ja tuota, nämä kalastajat oli siinä niin kuin harmaalla vyöhykkeellä, eivät suoraan sympatisoineet punaisia, mutta muutama Carsonin kalastajatyttäret niin oli punaisten siivousjoukoissa, siis joku punakartin siivousbrigaadissa, näin kai se muotoilu menee. Eivät saaneet sitten mitään tuomia, mutta olivat joitain kuukausiakin Suomessa. On mahdollista, että se on ollut niin kuin vaikka ikään kuin enemmän kaikille auki oleva kuin yleishyödyllinen yhdistys, kuin sitten varsinkin myöhempinä aikoina tiukemmat työväenyhdistykset. Siellä oli 30-luvulla oli aika paljon kaupungin osia välillä, se oli jengejä, sakilaisia, niin oli ne housut, että ne menis sinne tuota, niin kuin perään, että se on sieltä alapäästä tämmöinen kello vain. Joo, näitä huligaaneiksi sanottuja sakilaisia, niin oli jo ennen itsenäisyyttä. Ja niistä on mainio kirja Kari Koskela tekemä Huligaanit katuelämässä Sörnäisissä 1910-luvun, niin se muistaakseni meni. Se alaotsikko on, se on SKS:n painama
noin 15 vuotta vanha kirja. Mä sain siitä vaikutteita tosiaan muun muassa sen, että poliisin päiväkirjat on yksi hyvä lähde, kun kartoittaa arkielämää. Niin niillähän oli jo tavallaan niin kuin omat nimensä näillä jengeillä. Oli Tylikan kundit ja mitä niitä oli oikein tuolta ja Brunsikasta ja mitä tällaisia ruotsalaisia yleensä vännyksiä. Olisi yksi kysymys. Niin, 60-luvullakin. Niin, joo, niitä oli sota-aikana vielä. Siis sota-aikana oli näitä tuollainen nyrkkinen kuin piispa, josta muistatte, jolla Suomen mestarikin nyrkkeilys. Ja sillä oli semmoinen 20 hengen nuorisojoukko, joissa se oli niin kuin kingi. Kulki siellä keskellä ja jokainen, joka tuli vastaan turpaansa. Mä olen Hakiksessa syntynyt ja meillä oli jengi, iso jengi siellä ja siellä pitää olla passi, että pääsi himaan muuten, jos pääsi himaan, jos se olisi niin Hakiksessa, pojat Hakiksessa, passi. Se on vähän sitten niin kuin punakartin aikana oli sama homma. Punat ja kaupat. Onko sulla siinä vesivaikutuksesta mitään? No. Vaimoni isoisä on ollut se vesivaikutuksen päällikkö. Onko sulla tämä 50 takaisin? Joo, varmaan. Pääsimme, että meillä on vähän kalastusta Pohjanlahdella.